Joo, joo, heppatiralla. Riikasta on kotiuduttu Jyväskylään. Töissä käyn parina päivänä iltalenkillä. Täältä Pulshalsilan Huhtasuon maastoissa. Testaan tänään näitä uusia Kajanon kenkiä, mitkä sain tuota Tempo Running Storesta. Ihan hyvältä vaikuttaa. Näin häkkiseltä. Ihan jämäkät perustyökalut. Toivottavasti, luultavasti tulee niin ihan arkikäyttöä. On niitä, niitä kenkiä eniten kuluu ja niitä tulee ostettua tosiaan. Hyvä, että vaikuttaisi Kajanot olevan tällä hetkellä. Pikkasen vielä aurinko siellä pilkottaa, mutta mikä sekin kohta taivarannan taakse puoli seiskan maissa menee. Syksy on pitkällä ja näin, näin mennään. Nättiä on ilta-aurinko. Polkua. Lehdet on jo osittain tippunut puista. En tiedä, kun puolet suunnille syksy etenee hyvää vauhtia. Niin kuin tuli jo todettua. Nähtävyyksiä. Täältä tuolla tulee toinen. Mikä lienee. Tämmönen Aittovuoren kivilouhimo. Täällä on sijainnut. Tää on itse asiassa hyvä päättää video. Gel-Kajanot. Ihan hyvin on tuota toiminut. Kyllä näissä on varmaan vähän tätä jotakin hiilikuituakin tällä hetkellä. Tämän näköiset kuitenkin kenkät. Pure Gel. Se FF Turbo sitten se materiaali. Eli vähän sama missä niissä muissakin mitä mulla on. Jees, ihan hyvä kenkä. Palautuminen on lähtenyt tosiaan hyvin käyntiin puolikkaasta. Tänäänkin ihan hyvää vauhtia hieronnan jälkeen, mikä oli eilen. Mutta tämmönen pieni lenkki ja kenkäesittely. Täältä niitä saa Tempo Running Storesta tosiaan verkkokaupasta Tomi Kannolta. Kannattaa vaikka tarjosta kysyä. Tai jopa sponssi, jos oot lupaava. Tulevaisuuden nuori ja lupaava urheilija niin kuin minä, niin saattaa sponssiakin olla tätä tiedossa. Muuten niin syksyn jatkot. Morjesta!